Kisojen viimeiset pelit, Ruotsi-Kanada-ottelun 0-6, lisäksi Neuvostoliitto-Tsekkoslovakia 0-0. Ja näin päästiin loppupisteisiin. Maailmanmestarina Neuvostoliitto 19 pistettä, hopeaa Tsekkoslovakia 12, pronssia Kanada samoin 12 ja loppusarjan neljäntenä Ruotsi 9 pistettä. Tähän samaan määrään on aikojen saatossa yltänyt myöskin Kanada, jonka tällä kertaa oli jääminen pronssimitaleille. Jäähallin yleisö malttoi pysyä täällä hyvin paikallaan näiden loppujuhlallisuuksien ajan. Ja se sai nähdä myöskin Euroopan mestaruuden tulleen Neuvostoliiton joukkueen haltuun. Euroopan mestaruuden